Arvon kansalaiset, Respawnin katsojat ja nautiskelijat, tervetuloa laitearvosteluun. Tällä kertaa meillä on laitearvostelussa uusi Honor 9, eli Honor 9 älypuhelin, joka on siis Huaweiin puhelinmalliston lippulaivamalli. Uudet ominaisuudet on, että tätä puhelinta pystyy nyt käyttämään sormenjälkitunnisteena samalla tavalla kuin iPhonea. Eli sormenjälkitunnistimen paikka on täällä etupaneelissa takapaneelin sijaan. Aikaisemmassa mallissa oli täällä Honor-logon alapuolella ja nyt se on huomattavasti käytännöllisempi ja käyttäjälähtöisempi. Honor 9 on saatavilla kultaisena, sinisenä, mustana ja tällaisena harmaana. Ja kaikissa on sama valotehoste, takakansi, 3D-tehoste kuin Honor 8:ssakin. Poikkeuksena tällä kertaa, että puhelimen reunat on pyöristetty. Ennen kuin mennään sen syvällisempiin asioihin, niin käydään unboxaamassa laite. Honor 9 painaa 155 grammaa. Sen mitat ovat 147x70x7,5 mm. Käyttöjärjestelmänä toimii Android 7 Nougat. Ruudun koko on 5,15 tuumaa. Ja resoluutio on Full HD eli 1920x1080 pikseliä. Prosessorina pyörii HiSilicon Kryn 960. Muistia 4 tai 6 gigaa riippuen mallista. Kiintolevytilaa puolestaan 64 tai 128 gigaa. Takakamera on 20 megapikseliä ja toiset 20 megapikseliä tuplalinssillä, etukamera puolestaan 8 megapikseliä. Aloitetaan tämän Honor 9 arvostelu positiivisista asioista. Laitteen ulkonäkö ei ole hirveästi muuttunut 8 mallista, mutta se on kasvanut hitusen ja on selvästi esimerkiksi iPhone 6 suurempi. Kameroita on edelleen 2, jonka vuoksi kuvat ovat todella tarkkoja ja puhelimella on mahdollista ottaa niin sanotun bokeh-efektin avulla syväteräviä kuvia, jotka tietenkin tehostetaan sitten kuvanottovaiheessa tai sen jälkeen erikseen, mutta kuvista saa merkittävästi parempia kuin esimerkiksi kaverin iPhoneilla, jonka vuoksi Honor 9 on todellinen valokuvaajan puhelin. Mikä kaikkein parasta, Honor 9 hinta on todella edullinen verrattuna kilpailijoihinsa. Siinä missä muista, esimerkiksi Galaxy S8 tai iPhoneista joutuu pulittamaan 600-800 euroa tai jopa enemmänkin, saa Honorin melkein puolet halvemmalla. Suorituskykyä prosessorissa riittää, joten pelit rullaa nätisti, kuvia on helppo käsitellä vikkelästi ja valikot rullautuu oikeinkin ketterästi. Mikäs tässä on puhelinta ja sen sovelluksia käyttäessä? Yksi ominaisuus, joka Honor 9:stä löytyy, jota iPhoneista ei löydy, on tämä pieni infrapunan nyppylä täällä päällä, joka mahdollistaa puhelimen käytön esimerkiksi kaukosäätimenä. Mikä sen mehukkaampaa? Käydään sitten niiden miinusten pariin. Todellinen hifistelijä natisee siitä, että puhelimesta löytyy vain yksi kaiutin ajuri. Valokuvaajan puolesta taas optisen kuvanvakaajan puute on hienoinen miinus. Kuvista helposti tulee todella tärähtäneitä tai rakeisia, mikäli niitä lähtee sitten avaamaan kuvan käsittelyohjelmalla. Kamera on huono myös videokuvauksessa, joka näkyy etenkin pimeissä kuvakulmissa, pimeissä nurkissa illalla otetuissa videoissa. Kuvan laatu ei myöskään ole niin skarppi, mitä kilpailijoissaan. Edullinen hinta tietenkin sitten jossain myös tuntuu. Designista sen verran, että puhelimen reunat eivät ole niin vahvoja kuin esimerkiksi Galaxy S8 tai uusimmissa iPhoneissa, jotka kestää yllättävänkin paljon pudottelua. Honor 9 puolestaan ei kestä niin paljon. Toisena asiana sanottakoon, että vaikka takakansi kiiltää hienosti ja on todella futuristisen näköinen, niin puhelin ei silti ole aivan yhtä futuristinen kuin esimerkiksi Galaxy S8, joka on ehdottomasti tämän hetken puhelimista näyttävin, futuristisin ja skifein. Honor 9 on todella premium puhelin ja sen hinta tekee siitä todella kilpailukykyisen ja varten otettavan vaihtoehdon. Ja etenkin valokuvaajalle Honor 9 on niiden erikoistehosteidensa ansiosta ja kahden linssin ansiosta ehdottomasti melkeinpä paras puhelinvaihtoehto
Yleisesti puhelin on näyttävä, näyttö on kirkas, virransäästöominaisuudet on mahtavat ja jopa askelmittari on tuttuna siellä ruudussa. Tämä tällä kertaa tästä arvostelusta. Ensi kerralla palataan taas jonkun muun käkättimen kanssa eetteriin. Pysykäähän kanavalla ja jos ette vielä ole tilaajia, niin nyt on viimeisteen aika subskripskuloida sieltä punaisesta hermeettisestä nappulasta itsensä tilaajaksi. Peukalostakaan ei ole haittaa. Kiitoksia seurasta. Näemme taas. Hippulis hei!